Jyppien Jukurit pelasi tänään perjantai Jyväskylässä semmoisen niin sanotun 6 pisteen ottelun, jossa oli isot panokset noiden pudotuspelipaikkojen kannalta. Jatkoajalla tässä ottelussa siis, niin Jukurien pelaaja Juhamatti Aaltonen pääsi läpi ajoon. Ja kun se on just laukomassa, niin katsomosta lentää kiekko, siis toinen kiekko. Joku Jyppi-fani heittää siis kiekon ja yrittää sillä lailla häiritä ja estää maalin syntymisen. Yrittää häiritä varmasti sitä Aaltosen viimeistelyä, mutta myöskin sitä, että voiko maalia hyväksyä, jos kentällä on siihen maalin syntyaikaan 2 kiekkoa. En tiedä sääntöä tarkemmin, mutta katsokaa nyt tätä liikettä. Loppujen lopuksi rankkareilla niin Jyppi hävistä, mutta tämä katsoja niin henkeä ja vereä yritti tässä pelastaa oman joukkueensa.